Tunnetko olosi väsyneeksi, kiireiseksi? Oletko ärtynyt? Etkö millään jaksaisi enää? Töissä on hoppu, pomo hoputtaa, tietokone hoputtaa, asiakkaat hoputtaa. Vapaa-ajalla et ehdi rentoutua, et ehdi olla perheen kanssa, sillä sinulla on aktiivisuusranneke. Aktiivisuusranneke hälyttää ja nyt liikkeelle. Sinulla on juuri kynttilä illallinen vaimosi kanssa. Olet iltapalalla, olet elokuvissa ja teatterissa, makoilet sohvalla, katsot TV:tä. Jäiköhän vain pim pim. Nyt on pakko lähteä liikkeelle. Sinun on syytä muuttaa elämäntapasi. Hanki passiivisuusranneke. Relaa. Tämä on hyvä keksintö, pukinkonttiin sopiva. Aina kun sinulla on stressiä ja painetta, tämä laite hälyttää. Ja silloin pistät peffan penkkiin ja otat rennosti.